Moi. Moi. Löydettiin tämmönen hieno Jupiteri tuolta. Joo, ja kattokaa. Eikä seisoo. Joo. Siis Ja täällä on takarengas ihan. Siis ihan mahtimuotia. Mahtimuovia. Tämmönen. Muovia. Tämmönen. Kattokaa. Tää keurin. Siinä on vittu. Tultiin vaan vähän kylälle pyöräilemään, niin löydetään tämmönen sitten. Joo, pyöräiltiin tossa noin. Vedettiin tuolta tämmönen mäki alas. Niin tossa kannolla, missä on meikäläisen ja Tosta kannalta. pyörä. Niin se nojat mutamasta niin löydettiin. Kuvaappas hetki, kun mä otan. Kuvaa tälleen näin. Okei. Tälleen päin. Oi. Voi vitsit. Tää on paska, koska tässä on jousi. No ei ookaan. Eikö sunkaan pyörässä oo? Eipä. Onks tässä takana? Kato. Ei grippejä. Ja varendeja taas. Ootas. Jupiter 12. Supreme. Ja tuolla lukee Angry Birds. Hungry Birds. Kyllä se toimii. Tää on ihan hirveetä kumia siis. Semmonen pyörä. Ja kattokaa ketjuja. Olkaa, kattokaa, ne on ihan ruostossa. Ne on vettä päälle. Yeah. Näytä vielä toi tankojuttu. Toi kun sä istut siihen. Tää on paska pyörä. Rikotaan se. Ai jätti hanskat siihen. Sitten onkin jonkun oma silleen, kohta joku tulee silleen. Kato! Sä täällä pätki mun pyörän. Se on toi hummerijätkä tuolla. Toi tuolla. Se on toi varmasti, mikä tuolla menee nesteellä. Se on varmasti sen pyörä. Jos jumalauta, kato. Katso, äijälä seisoo. Kattokaa. Äijälä seisoo. Mut kattokaa vielä tämä. Oho! Kello on lähtenyt irti tosta. Mut kattokaa se Eikä pitää. tossa edes jarruja. Onks tää mukaan joku vitsi autotie? Joo, kato autot ajaa tosta. Aika hyvin. Aika hyvin. Mutta me jätetään sen siihen. Eli jättää se siihen. Tämmönen video tällä kertaa. No. Oi! Niin, mitä? Tilatkaa please. Tilatkaa. Sillä on vain yksi tilaaja. Tilatkaa nyt. Perfect. Pysy pyörä oikein pystyssä. Laittaa kasvitulaisia jätkäkin. Jop. Kun toi äijä tööttäs, niin mä vähän pelkäsin siinä kohtaa, että toi äijä niinku, että sä niinku tuolla pyörällä niinku tööttäisit. Tää on mukaan joku töötetys juttu. Eli tämmönen epinen glitchi tehtiin vaan tässä. Tilatkaa, please, tykätkää ja... Noniin, joo. Moikka! Moikka! Moikka!